sama tilanne kuin viimeksi. Tällä kertaa ollaan täysin kahdesta. Jatketaan siitä, mihin ensimmäisessä osassa jäätiin. Tää alkaa olla aika mones osio jo, joten nyt tehdään niin, että te katsojat saatte päättää, haluatteko vielä yhden osan tähän vai jätetäänkö tää viimeiseksi. Eli katsotte tämän videon loppuun ja sitten painatte joko tykkäys tai dislike-nappulaa. Ihan sen mukaan, että haluatteko nähdä lisää vai ette. Ei puhuta enempää. Lähdetään suoraan siihen. Ei tarvitse selittää vinkään tässä homman nimi. Anpa. Saimme aloittaa. Joo. Tämä oli lyhyet yöunet hyvällä. Sitten mennään. Mustonaamio meni nakkikioskille. Edoa. Myyjä kysyi, laitetaanko kaikilla maustella? Mustonaamio vastasi, hei. Mä tajunnut. No aivan. Mitä kädeten poika sai joululahjaksi? No. En tiedä, kun se ei ole saanut sitä vielä auki. Miten nörtti saa huoneestaan paskanhajun pois? No? Se avaa sen Windowsin. Tää on aika hyvä. Tää oli tärkeä hyvä. Miksi aurinko pidätettiin? No? Koska oli piilossa. Mitä muslimiäiti sanoi lapselle, kun jätti hänet tarhaan? No? Isis tulee hakemaan. Mikä ainoa positiivinen asia Afrikassa? No. HIV. Mitä Cheek sanoo kirkossa? Men. Hän sanoo niinku men. Mikä on suihku pahin vihollinen? No. Suihku hävittäjä. Mitä eroa on ankalla? Mä sanon kun vitsin loppu! Koitetaan vielä. Mitä eroa on ankalla? No. Ui paremmin kuin kävellä. Mikä on juutalaisen lempilaji? Se on 10 metrin sähköä. Missä menee hyvän maun raja? No. Jossain siinä välilihassa. Kaksosan vitsi. Okei. Mitä saa kissan sanomaan? Puh. No. Levittää se päälle polttoneesta, ettei sytyttää sen tuleen. Okei. Miten saa koira sanomaan miau? No. Laittaa sen pakestimeen ja jäätymisen jälkeen vetää sirkkelin läpi. Tai oikeastaan. Viimeistä vielä. Joo. Mitä eläimiin sekaantui ja kertoi hänen vaimolleen? No. Mulla on hirveä ikävä. Mitä syntyi, kun alligaattori söi matkaoppaan kartan? No. Navigaattori. Tavasta. Ei. Nyt näyttää vakavasti siltä, että mä oon kerrankin jotenkin voittanut jonkun. Ehkä. Tää tarkoittaa sitä, että meikä heitti tänään parempaa Jerryä. Se on ihan totta. Se oli alusta lähtien. Mulla... Eli nyt yleisölle se viimeinen kysymys. Haluatteko nähdä vielä mahdollisesti yhden osan tästä joo. Sarjasta? Ja kommentoi nyt vaikka sitten, että kenen kanssa, niin voidaan nyt sitten vielä pohtia. Joo, siinä viime paskavitsipaatteessa, missä oli Roope Iskä mukana, niin siinä paljon kommentteja oli, että eri tubetteja, niin laittakaa nyt vaan ja tykätkää toisten kommenteista, niin nähdään sitten, että ketä eniten halutaan. Saatamme toteuttaa. Sua halutaan paljon. Me nähdään ensi videossa. Aika paljon, mutta ehdotettiin mun siskoa.
häviää ja korjaa.